Morjesta. Se olisi viikko juhannukseen. Täällä on hieno keli. +20. Vesi. -6. Se on kesä nyt. Laitan tuohon pikkusen teippiä, niin se tulee vähän kireemmäksi tuo kiinnityskohta tosta. Ei kauheasti passaa sitä laittaa, mutta vähän. Keli on kyllä upea. Oh. Täällä on sopivasti vähän tuulee, niin ei on niin kuuma. No täällä ei ole kuuma eikä täällä ole kylmä. Just sopiva. No ei kai sitä enää. Tossa on toi 1. Joo. On se hienoa päästä taas järvelle uistelee. Joo. Siitä onkin hetki vierähtänyt, kun viimeksi ollaan uisteltu. Taisi olla. Otettiinko nämä elokuussa jo pois vai oliko syyskuuta? Olisiko se ollut vielä? Ei myös syksyllä enää veetty mitään. Ei. Eikö se ollut silloin, kun se muikkuhomma vähän siinä? Elikkä elokuussa. Varmaan siihen aikaan se oli, kun lopeteltiin. Kyllä veettiin me elokuun loppupuolella vielä. Kato, kun mä kävin. Ja. Kyllä elokuun loppupuolella vielä veettiin. Mä vähän teippailen noita. Tässä on muuten irtokaiteet. Nyt mä en ole näitä laittanut kiinni, kun No ei parane ottaa kaitesta kiinni. Kato, kun niin tää on sitä varten sitten, kun mä laitan rysää tästä, niin mä saan nää pois tästä. Eli mies yli laidan on hyvin mahdollinen. Ei kyllä nää pysyy, ei nää kato ihan helpolla lähde tästä, että mä teipillä veän tosta. Niin. Mutta en viihtinyt laittaa kato tohon, niitata niitä kiinni, kun todennäköisesti sitä rysää ei oteta pois vasta kuin marraskuussa, ehkä joulukuussa, mutta. Miten se muistaa sitten, kun on se 10-kiloinen kiinni siellä? Minkä? Että nuo on irti. Nämä? Niin. Ei nää lähde tästä, kato. Nää on kuin nää niinku, tässä on kitkaa niin paljon, kun nää on vähän tämmöiset. Niin. Että kyllä ne täytyy ihan tällainen retkutella, että ne lähtee sieltä yleensäkään. Jaa, joo. Ei ole mitään hätää, katsotta, niin kyllä nää pysyy, ei lähde mitään. Sitä ei tarvitse pelätä. Siitä on muuten molemmat järvessä. Älä laita niitä suotta kiinni, kato, kun me tarvitaan ne. Mä alan siihen katsotte ennen kun mä heitän. Nyt se pitää vaan nostaa tohon ja meidän pitää saada ensimmäinen näistä kiinni. Joo. Tää on nyt kuule hitsattu, kun tässä oli, mä poikki tuo 1. Niin. Mikäs tässä meni poikki? Se meni se katkesi tosta niin noin tämä. Se niin se alkoi heilua jotenkin. Aika se retkutti, se oli narulla vaan kiinni. Niinhän se olikin muuten, joo. Niin. Joo, no se on hyvä, niin sekin on kunnossa sitten. Joo, se on nyt kunnossa. Onks toi nyt vika paikassa toi mun teippi tossa? No on ei. Tarvii saada ensimmäinen, kato kiittua. No laitetaanko? No laitatko sä tästä vaikka niin? No. Mä oon tässä päässä niin. Joo. Laitetaan sitten tonne. Mä voin laittaa tosta tonnin Se laitetaan ihan tosta eestä. Ui, kun se meinas lähtee jo. Nyt jos sä saat sen tonne noin tuon, niin saadaan toi tuolta läpi. Pitääkö nostaa ylös? Ootas nyt. Olisiko noin?
Se kääntyy vähän niinku vinoon jostain syystä. Älä suotta reuhua. En reuhua. Noin, nyt on toinen puoli on kiinni. Joo. Kiinni, nyt pistetään toi puoli. Tai se on sillain niinkö höhöllään niin sanotusti. No se on nyt hollilla. Hollilla. Se on hollilla, joo. Höhöllään. Tuonko mä tolle puolen nostaa, niin No sä se pääset on ihan miten vaan. tältä puolen sitten. No. Kyllä tän kahdestaan laittaa. Yksin tää on vähän haastavaa. Mä se joskus yksinkin laittanut, Minäkin on mun mielestä joskus itekseen laittanut. Mulla on semmonen muistikuva. onhan se vähän hankalampi aina. Se on siinä. Että kyllähän se kun käsiä on, niin Toisaalta tää viimeinen on varmaan se ehkä se kaikista no se on aina se, mikä jänkää eniten. Niin. Sehän on just se jänkääjä. Tiedätkö sä, niin siinä on nyt sellainen homma, että toi mun teippaus meni vähän pieleen. Laitatko sä tohon vähän lisää? Mä laitan tohon vähän sen takia, että se on toi. Se vähän on kireempi sitten. Se on pikkusen löysä tuo muuten. Se kato liikkuu siinä se menee ees sun takaisin pian tossa. Mm-hmm. Sekään ei ole hyvä asia, jos se heiluu sinne ja tänne. Niin pannaan se vähän kireemmäksi tosta. Noin. No niin. Todi. Op. Tuo vaan tuolta noin. Oho, nyt se lipsi. Noniin. Sehän meni yllättävän hyvin. Mitä vaikeeta. Eihän se ollut yhtään vaikeeta. Ei ollut. Se oli helppoa kuin mikä. Niin kato, oispas tuohonkin laittanut taas äkkinäisen. No niinpä. Toi muuten ei varmaan tuo räikkä toinen. Sä voit ottaa se jossain. Ai sulla on räikkä. Mulla on kato tämmönen oikein nykyakainen veko. No, minä vetelen tällä. Tällä sitten. Toimiskohan tää räikkä tässä? No ei kyllä. Now I can remember back in time. People used to say I'm crazy. I was gonna be another one, walking in a herd of daisies. There's something burning underneath. I can't ignore the voice I'm hearing. Ei täällä järvellä sitten enää niin lämmin ollutkaan. Rannassa näytti, että tännehän paahtuu. Niin kun tänne pääs, niin alkoi piluttaa. Unohdin vielä pitkät housut tonne rantaan, niin isä tuossa sanoi, että hän voi laittaa, hänellä on kalsarit ja verkkarit mukana, että hän laittaa kalsarit ja mä sitten verkkarit. Sä saat verkkarit. Eli nyt me haetaan väriltään vähän semmoista vihertävää ja sinertävää, eikö niin? Joo, vähän Tai vähän monenmoista, mutta Joo, pannaan nyt kuitenkin, että siellä on vihreitä, kun se on näin keväällä vihreä ja haukihan tykkää tuosta sinisestä, niin niin. Joo, haukea nyt yritellään. Kuha on ollut mitä tuossa toiset kalamiehet on kertonut, niin on vähän vielä hakusessa. se on jossain. Se on jossain, joo. Ai niin, pitäisikö laittaa tuo reimarine päälle, niin
nähdään mitä tuo vesi on. Lämmintä. Mentäisikö noilla? Joo, laitetaan 10 tavallista tonne perään ja sitten vetureita samanmoinen. Joo, ja sitten me varmaan laitetaan vielä, katon noin. Ai meinaatko et siihen vielä sit painouisti? Juu. Niin, mä vähän sitä Joo. No laitetaan siinä vielä painouisti. mahdottoman syvällä ei kyllä nyt kannata vetää. Ei se oo kala, ei se oo syvä. Joo. Eli sinne tulee niin sanotusti 3 kuvaa per siima. Per vapaa. Minkäs grammasia 2, noin 4, 6. Minkä grammasia noin on? Oliko nää 24? 24 grammasia. Oliko se, että pysytään 5 metrin vessä? Joo. Kyllä suurin piirtein, eikä ei nää sen syvempään kyllä viekään, kun tää veturin kanssa niin se vie ehkä jonnekin 2 metriin, ehkä vähän reilu. Tietysti se riippuu siiman pituudesta, vetonopeudesta. Jos tuo painaa sitten vielä metrin tai 2 se saattaa viedä, niin se olisi 4 metriä maksimissaankin noilla pienemmillä. Tuolla saatetaan päästä 5, ei tällä näin. Tuolla vähän isompi. Saatetaan päästä. Joo. Pistetään myös tommoset, niin nää tulee lähimpiin noin. Niin noi painavemmat. Ja sit noi tulee tonne perälle. Joo. Periaatteessa ihan tonne viimeiseen. Kansiks me laittaa sinne mitään, jos veitään se vielä pinnemmassa? Mut yritän nyt vetää aika samassa. Niin ei tuu sitten sitä säätöä niin paljon. Niin, mutta se viimeisen voi ihan hyvin jättää Mä olisin kyllä sitä mieltä, että laittais kaikkiin sama paino. Tai siis samalle puolelle sama paino. Niin ainakin tää eka kerta nyt niin ei tuu mitään ihmeellisyyksiä. Isompia siimosotkuja. Niin. No sitten me otetaan tosta, niin otetaanpa tuo pois. Joo. Ja sit yksi isompi tonne. Tohon lisätään. Ja sit on samalla puolella 1. samanlaiset painot. Niin. Joo. Siihen lisätään 1. Mutta ei me isoa punttia, me ei sinne panna, se menee varmaan liian syvä. Joo. Ei se kala hirveän syvällä meinaa oo. Joo. Lähdetään silleen niinkö varmemmin liikenteeseen nyt ekalla kertaa. Jos nyt varmasti voi lähteä. No. Meidän taidoilla, mutta nyt me tarvitaan niitä tapsi, joo. Klipsit, niin. Joo, niitä hain, joo. Klipsit tarvitaan, ne saadaan tonne. Älä vaan sano, että klipsit on koto. Lähettiinpäs kotiin takaisin. Eikä. Ne jäi. Ne kuule jäi. Klipsit unohtuu. Muuten hyvin. Onneksi ei lähdetty tonne kauemmaksi kerrasta. Joo, ei, mulla ei oo täällä. Joo. Klipsipussia. Laitetaan vielä klipsit rannasta, niin uusi yritys. Joo, oli semmonen vaan harjoittelureissu se eka. Nyt tultiin ihan oikeesti. Löydettiin lipsit tuolta ja otettiin ne unohtuneet housutkin mukaan. Niin, ei tarvi pelkillä kalsareilla olla. Niin. Ei tarvi isä olla pelkissä kalsareissa tällä.
Voi laittaa omat housut jalkaan. Siitä sitten vaan. Nyt ruvetaan virittelemään näitä. Pitäisikö munkin alkaa vähän vuottelemaan? Joo, Voisi käydä sukkilampaan. Sinne lähti. Avot! Katsotaan, että ne ui suoraan. Nyt vaan sitten kuule. Toivotaan, että Eikö toi aika kivasti ui? hauki tarttuu kiinni. Jes. Onko siellä eka kiinni? Kyllä täällä ensimmäinen on. Tämän kesän ensimmäinen. Onko se joku pienempi siellä? Ei se ainakaan ihan mahdottomasti Ei tää mikään kummonen ole. Mä lasken noita tosta tonne. Ei tää mikään iso ole, mutta kyllä täällä kalaa. Joo. Ainakin se nyppi niin mukavasti. Otti tossa, laskettiin vielä noita vermeitä, niin otti kiinni. Ei ole vielä kaikki siis vedossa. No miltäs nyt tuntuu vetää sitä, kun ekaa kalaa ylös? No. Eihän se huonolta tunnu ollenkaan, kun kalaa saa. Joo. Mutta Ei ollut ainakaan painouistimessa. tässä ei ollut. Mutta se osoittaa sen, että syvyys on vissiin ihan kohdallaan. Joo. Kun Hannun puoli on pikkusen matalemmassa. Joo. Mulla on niinku pykälän syvemmällä tää mun puoli. Sieltäkö se tulee? Joo, siellä on joku. Se on tuolla ihan perä. Pikkunen hauen tumppi. Hauen tumppi. Eikö ookin? On pieni. Oo, se on pikkunen. Tajetaan päästää se vielä Katsotaan, että kasvamaan sen. jos se hyvin helposti lähtee Joo, pikkunen hauki tulee. ja mihinkä väriin. Se on tommonen violetti. Joo. Saatko päästettyä? Tarvitko ton pihdit? Tämä lasketaan kasva. No. Sinne mä. Kausi avattu. Kausi on avattu ja saalista on tullut. Yes. Viritetäänpäs nuo tonne. Mutta vähän tässä jo suunnattaa, että pitäisi evästä saada, mutta täytyy varmaan vielä muutama heittää. No täytyy saada Veto. vehkeet veteen. Ennen ei anneta evästä. Nyt on kaikki tuolla vedossa, niin nyt pääsee syömään eväitä. Luultiin, että kahvit oli unohtunut, mutta ei ne onneksi ollut. Meinas käydä katastrofi. Joo. Oot muuten tehnyt hyviä leipiä. Tää on äärettömän hyvää leipää. Tiedätkö, niin täällä on savulahnaa seassa. Vai on? Savustin tässä pari päivää sitten. Joo. On tosi hyvä. On. Tossa on kala. Ja joskus ruvettiin eväitä syömään, niin kala iskikin. Näin se menee. Tässä on kala. Joo. Se on se lähi. Joo. -15,7 vesi. Ei ollut -6. Niin Paljonko on veden lämpötila? just sanoin, että -15,7, kun 15,7. Ja mä luulen, että sä sanoit, että on veden syvyyttä. Niin, no sekin oli sen 15. Joo. Ei lämpötila. Täältä tulee pieni hauki. Se on toinen hauki. Se on jo toinen. Tää on paremman kokoinen. Otettaisiko pulla? Joo, otetaan. Saadaan kato. Tää on paremman kokoinen hauki tämä. Laitetaan kato pullaksi. Joo. Tämä on ihan otettava hauki. Joo. Tää on kun nuijaa perään. 1,5 kilon hauki kuule. Joo. Yeah!
Hiljaa. Putos vielä siihen paikkaan. Kova huuto oli, että ihan säikä. No. Taas oli kuule. Tässä oltiin munkkia syömässä ja räpsähti. Räpsähti, meillä on vissiin kala taas. En tiedä pysyykö se sillä. Tuntuisi vähän siltä, että saattoi olla, että se ei. Pääsi ehkä karkuun, mutta hyvin tarrasko oikein räpsäs. Laukes tosta klipsusta irti ainakin. Nyt täytyy syy minkä takia ei oo kala enää kiinni. Ei, tapsi poikki. Tapsi poikki. En tiedä minkälainen peto siellä sitten oli, kun se rouhaston kato. No varmaan 10 kilon. On täällä kala. Hannu sieltä nykii kalaa viimeistä Ihan ponteva veikko. Onko? Oho. Oi hyvänen aika. Tässähän tulee ihan sikajuhlat, kun näitä tulee näin kauheasti. Jaa. Sieltä se jossakin. Harvi vaan kun toi yksi on mennyt toi siima. Niin. Se on vaan yhdellä koukulla vähän kiinni. Joo, lasketaan sinne molska. Se ei varmaan hirveästi vaurioitunut. Joo. Olisiko siellä sit seuraava? Kukaan puhu mitään ja täällä on vapaa suorana. Mielenkiintoista nähdä mikä sieltä tulee sitten. No, melkein väitän, että se on hauki. Siinä tuskin menee veikkaus pieleen. Oisko se taas hauki? Tuolla se polski. Haukia me tultiin hakemaan. Se on veturissa. Ja niitähän me näköjään saa. Joo, se on tähän aikaan, niin se on haukipitosta. Kyllä. Sehän on vallan villi. Tää on ihan otettava hauki. Oh. Tämähän me otetaan pakki. Sieltä kuule. Joo, Kato. se on oikein hyvän kokoinen ruokakala. Pitkästi toista kilon. Joo. No niin. Monesko se oli meillä jo? 4? 4. 4 hauki jo. Ja se on 5 oli kiinni, mutta se vei vielä vehkeet. Joo, mutta niitä ei lasketa. Se on mitä ei semmonen saa veneeseen. jättiläinen, että se söi. Niin. Mun Nyt on ihan mahdoton jotkyllä kiittälä. Joo, mä otan tän pois ja mä otan sen ihan justi. Tää on nyt se 10 kilonen. Noniin. Tätä ei voi nyt repiä. Ei, täytyy mennä hissukseen. Tää me halutaan kyyti. Avot. Nyt on kuule. Ota vaan vauhtia Petojen peto kiinni. pois. Ota vaan vauhtia Joo. pois. Vauhtoja pois, no. Tää ei oo ihan pikkunen meidän. Ei oo pikkunen kyllä se. Tai sitten se on poikittain. Niin voisi olla poikittainkin, että se on se toinen vaihtoehto. Tämähän ei niinku tuu tuota ollenkaan. Se voi olla 10 kilonen kuule. Tässä on uudet siimatkin, että pitäisi kestää, mutta Joo. tässä on nämä punaiset siimat. Kyllä tää on haukihan, tää ryskii niin kauheasti. Että Joo, on se jo. tää ei niinku ei ollenkaan. Mä vähän jarruttelen tässä, niin Joo, ja koko ajan pitää mennä Joo. tonne päin. Mutta kelaille mä jarruttelen, niin ettei saa vaan löysiä kuule, niin Joo, ei se löysää. Nyt vähän helpottaa. joo. Se pist se pist ankkuriin, kato. Joo. Ei se nyt 10 kilonen oo, mutta on se ihan tommonen joku virkeä kaveri. Joo, se tulee suu auki, niin joo. Op. On se 3 kilon varmaan. Sieltä. No niin. Se on ihan komea. Oha se komia. Se kato se pist oikein kato Antti. suusa auki, niin Joo. se oli niinku jarru päällä. Niin. Miltä näyttää? 3,13 kiloa.
Elikkä reipas kolmonen. Reipas 3. Oikein hyvä. On. Joo, Hieno kala. tämä on oikein sopivan kokoinen kala. Kyllä. Yes. Kyllä haukia tulee. Kyllä. Moneskos täällä 5? Tää oli 5. Ei ollut painossa. Ei kun onhan. Mikä? Se on kato pikkunen tammukka. Tää? Pikkunen tammukka. No sitten ei mitään muuta kuin pihillä vaan napsautat sen Pihillä napsautat sen Joo. siitä saman tien irti. Joo. Ei oo kuin yhdellä koukulla On se vähänkin. 2. Onko? Kyllä se lähtee kun rapahutat vaan. Mä saisin vaan semmosen kunnon otteen sit. Noniin. No niin. Tämän sinne. Kasvamaan. Taas on kalaa kiittää. Hannu tuolla laskee toisella puolella. Että saadaan lisää pyyntiä veteen, kun puolet on vavoissa täällä ylällä, kun on tullut monenmoista. Siellä se paukuttelee. Kaukahtiko toi? Kauka. Nyt on 2. Samalla puolella voi että. Nyt on, Tää siirtää tolle toiselle puolelle. nyt on 2. Ootas mä siirrän. Älä vedä vaan rauhassa. Ei kun mä ajattelin, että vetäisikö mä tän tonne toiselle puolelle. Oliko se Joo, ei kyllä se tulee sitten. Joo. Hyvin tulee kala. Tuolla on pinnassa näkyy. Joo. Se on varmaan se sun kala tuolla pinnassa. En tiedä, että mikä täältä nyt. Aika. Tässä on kato kala. Odota vähän. Otetaan. Älä. Se pääsi irti. Ois koukulla otettu. Se pääsi irti. Joo, no. Joo. Ei maha mitään. Mä otan tämän täällä. Joo, vähän liian. Se oli Liian semmonen rohkeasti. 2 kilonen ehkä. Joo. Oota, mä otan tänne eka. Joo. Mä otan tän tälle toiselle puolelle. Ei ota siitä vaan ylös. Ei oo mitään hätä. Kato, tää pysyy tää. Mutta ei mun tarvis sit purkaa kaikkea. Niin jos sä Mä lasket... siirrän tän tolle puolelle. No joo, no heitä tuolta vapojen ylite. Jos se pysyy mitat kohdallaan, niin... No aika lähelle. Mä voin pikkusen korjata No ne. ei siinä nyt 1,2 metriä meinaa mitään. No se on niinkö 4-5. Joo, ei anna mennä vaan. Harmi kun mä vähän rykäsin turhan rohkeasti tossa. Joo. Kyllä niitä sattuu. Se joko pysyy taka ei pysy. Joo. No se pääsi irti. Mutta Hannulla on tuolla toinen. No niin, siinä on. Kato. On, Se on taas Riikin kukos. Joo, ei se nyt mahdoton, mutta On tää tämmönen on se, puolentoista. on se otettava. Otetaan pullakalaa sitten. No, se tuli ihan siitä. Hyvä. Minä päästin toisen karkuun. Se on, kato, kun on vähän kokematon kalamies, niin Niin. siinä käy tuolla lailla. Niin on, alkaa käsiä ravisuttaa, niin se pääsee kalat karkuun. Ne pian hätäillä. Joo, ei se. No nyt rapsahti taas. Siellä Mitä? on kuule suorana. Tossa on kala. No voi Tää mahoton on se. nyt ihan mahdotonta. Hei Ihan mahdotonta mäpä rapsahtaa. otan tämän täältä pois. Joo. Pitäisikö mun kelata tota? Ei oo mitään hätää. Ei mitään hätää. Mä otan tämän täältä, tää on ihan piittavalla sisällä. Joo. Kelaas mä tota. Tällä puolella on tilaa, no kyllä mäkin sen voi ottaa No tästä. ota sä se sieltä nyt. Sä kuitenkin puotat sen. Vai tuutko sä ohjaa ja... Saat säkin. No tuu sä täältä ottaa, niin. Joo. No niin, jokohan sitä sais itekin kalan veneeseen vihdoin ja viimein. Hannu niitä tossa rykinyt vaan kuule menee, niin kateellisena kahtonut vierestä. No kyllä potki. Ei oo painouistimessa, täältä tuli painouistin. Mä voin ottaa sen pois. Mä otan sen täältä, älä nyt ohjaa sä. Ohjaa sä.
En tiedä. Nyt löysty kyllä. Se ui välillä perässä. Onko se tossa? Se on ihan perässä. Se on tossa viimeisessä. Mä otan No, me mennään nyt itään. Itääks mä mennään? Itään mennään Käännä nyt. äkkiä. Äkkiä käännyttävä. Älä sinne. Älä sinä sinne metä On oo. tässä matkaa kuitenkin. Joo. On ihan komea hauki. Komea hauki on. Miten se tuolla. noin? On. Kato, ihan on komea. Joo, otaks sä sen siitä vai? No, tää tulee kyllä siimasta. Mä otan siimasta. Onko se kiinni kuinka hyvin? On hyvin kiinni. Mites tämä on tässä? Meikäläisen ensimmäinen. Mites tämä on tässä näin tämä? Onko sielläkin kalaa vai? En minä tiedä, että on suora, mutta se oli tossa. Jaa. Oliko sä laskemassa tätä? Ei kun se oli sinne 100 vettä. Mä en kerännyt vetää sitä tonne sivulle. Päästä siihen 100 ja vedä sivulle se. Joo, sehän siinä oli. No niin. Se on niin monta juttua kesken, että No niin. ei enää oikein tiedä. On ollut pieni hetki vähän rauhallisempaa. Tuossa vähän kurvailtiinkin tuolta vähän eri paikasta. Nyt tultiin taas tähän Otti-paikalle. Saa nähdä ottaako uudestaan. Tai kolmannen kerran. Kahdella ekalla otti tästä kun mentiin yli. Tässä tuntuu kalaa liikkuvan tässä. Siinä oli semmonen aika tiukka puolituntinen tuossa. Juu, koko ajan räpsi. Niin. Mitä se kello oli silloin, kun alkoi räpsimään? No se oli tuossa noin, se oli noin kello 18 varmaan suurin piirtein. Joo, Ei paljon heitä. joo. Otatko sä vielä leipää? Syössää se viimeinen. On täällä vielä. No, syössä se, niin mä katon sitten myöhemmin, jos mä haluan. Täällä on vielä. Joo, tämä vielä aina. Joo, otetaan myö vähän nytten kokista sitten. Otetaan Vilposta juota. kokiksesta kaatoryypyt. Joo. Ai vitsi, hienosti starttas kyllä. Joo. Ajattelin, että jos nyt 1-2 saadaan tossa, niin oon ihan tyytyväinen. Niin. Sieltähän niitä on tullut. Emme jos laskettu paljonko meillä on pakissa niitä. Onkohan siellä... En minä tiedä. En minäkään tiedä. Täytyy kotona laskea sitten. Siinä tuli niin paljon kaikenlaista siinä äsken, niin ei kerennyt laskea. No, me 2 vai 3 laskettiin pois niitä pienempiä. Niin, Sulta karkas 1. älä nyt osoittele siellä. Äläs nyt Sulta osoittele. putos 1 veneen vieressä. Mä päästin sen siinä pois. Ja 2 kilosen. No joo, mä ajattelin, että otetaan ensi kesänä se sitten sieltä. Laineet liplattelee ja aurinko paistaa. Ja linnut laulaa. Niin Jaa. lokit tuolla pesiään niin Ei tänne kyllä nyt kuulu linnun laulua. uhkailee tossa meitä, kun mennään liian lähelle. Pysytään kaukana niistä. Joo. Niillä on pojat jo. Niin on. Meillä työpaikalla niin meidän kahvila ikkunasta näkee lokinpesä tasakatolla siinä, niin se 3 munaa siihen muniin ja 2 niistä syntyi, 1 muna jäi syntymättä, se on siinä pesässä, mutta ne 2 poikasta on siinä hengissä ja niin siinä me aina seuraillaan kahvihuoneen ikkunasta. Meillä on siellä lokkilivet aina töissä käynnissä. Tossa oli 56 metriä vettä kuule tuolla kohdalla. 56 metriä vettä ja laukas Niin, mäpä puotan vähän klipsistä. Joo, ota nopeutta. vähän pois.
On tää ihan hyvän kokoinen. On se hyvin kiinni. Tää on 3. Mä sanoin, että on tää varmaan ainakin 3. Tittidi. No niin, sillä lailla. En mä tiedä. On se 3 ehkä. Kyllä se aika liki on. Joo. No miltäs nyt tuntuu? No ihan. Kalamiehestä. Kuule, aivan mahtavalta, että en päästänyt sitä tai siis en laskenut tätä nyt tuonne takaisin kasvamaan. Tiedätkö, niin se oli nyt 10. kala, mikä meillä on ollut kiinni. Joo, Se oli 10. 10. Ja me on oltu tässä alle 3 tuntia kuitenkin. Mutta tää tuli kiepillä tuolta, että tää on vetänyt pikkusen tätä tapsia tähän niin Joo. kierroksille. Mutta ei se mitään. Paljonko näyttää? En mä tiedä, saaks tosta mitään selvää. No, 2,5. Joo, 2,5 kilo. No, ihan tää- hyvä hauki. Oh. Se oli hyvä. Me laitetaan se kylmään. Joo. Me vedetään veret sitä pikaa. All right. Tosakin. Niin kun mä kelasin tätä pois, että kun mä Joo. pysäytin tätä vähän tuossa, kun mä sulle rupesin juttelemaan, niin Joo. No sieltä saatiin taas. Hyvä kokoinen piso. Oi, kun se pärski. Pärski. Sieltä tuli taas. Oikein hyvä lontti kuule. painouistime. Joo, painouisti oli Siis nää on... hauelle, niin Niin, aivan tää on lyömätön. tämmönen, niin... Joo. Siis haukihan on vähän tykkää näistä kuin hullu puurosta. No ihan, joo. Tällä vaan meni vähän toi rautalanka noin, mutta nyt se pelaa taas. Joo. Näytäs vielä tohon. Kato, Oikein. tää kun pyörii, niin... Joo, näytä poikittain sitä. Joo, oota. Joo. Tuo on kyllä hauelle, niin ihan. Tää on kyllä, niin kyllä kannattaa laittaa, kun haukea lähtee pyytään. Niin. Kyllä, painouistinta. Siinä meidän hauki saalis. Joo. Pienin on 1,2 kiloa ja suurin on 3 kiloa. Se oli semmonen ensimmäinen uistelureissu tälle vuodelle. Ja meni kivasti. Joo, se oli hyvä aloitus, ei siinä mitään. Joo. Keli oli kohdallaan, Joo. aivan loistava kesäinen ilta. Tyyntyi kaiken aikaa, oli lämmintä, sortseilla pärjäs siellä ja, Pärjäs hienosti. Ei tarvinnut vetää kalsareita jalkaan. ja kaiken aikaa tuli kalaa. Tuli. Ja se on se painouisti on kova sana tuolle haualle. On kyllä toiminut. On. Joo. Ja toinen puoli tuli painouistimella Joo. noista ja sitä tuli vähän niin kuin kaikesta syvyydestä. Niin. Tätä vettä oli enemmän ja vettä oli vähemmän ja joka puolelta sitä aina tarttui kuitenkin, että kyllä sillä hauki on syönnillään, se on nälkäinen. Kyllä. Nyt on viikko juhannukseen ja ehkä pari viikon päästä voisi tulla kuhaakin. Uskoisin, että rupeaa kuhakin ottamaan sitten, että kutuhommat rupeaa olemaan paremmalla puolella todennäköisesti, että nyt veet lämpiää ja kuha tulee kuvulle ja kutee. Siinä ei kauan mene, kun se kutee ja Joo. kyllä se sitten nälkäisenä alkaa syömään ja tarttuu ja selkävesille tulee ja nousee pintaan. Ja toivotaan, että Päästään sitten kuhan uisteluun. niin, että kelit pysyisi tasaisena ja lämpöisinä ja Näinpä. veet lämpiää, niin mikäpä siinä. Jees. Mutta ei muuta kuin seuraavaan videoon. Morjes. Moi moi!